lusikallisen. Ehkä kaksikin. Mä en halua syödä paskaa! Katso, se on maissia. Antaa Halinne, kyllä se sitten. Antaa Halinne. Pizza vai kauppa? Pizza. Kannattaisin kauppaa, jos keksisit mitä sieltä. Suola keksii. Ei kun jotain ihan oikeeta. Suola keksit vai pizzaa? Mietipä nyt. Kauppaa. Suola kaloja. Ja ei pidä mennä nälkäisenä kauppaa. No mulla on jo nälkä. No niin. Ei mitään ihmettä. Ei, arvatkaa mikä tuli. Ei. Kaapista, mutta kun meillä ei ole. Arvatkaa mikä tuli. Vittu, jos nyt jos sulla on... Boreal Forest Karambitti. Ei, vitu munapää, homo saati.